tervetuloa tämän videon pariin. Ja tällä videolla olisi tarkoitus katsoa aurinkosähköjärjestelmiä. Mä oon luonut tänne meille tämmöisen uudiskohteen energiaselvityksen. Ja tilanne on tällä hetkellä tällainen, että me ollaan jo tuolla helpostikin täytetään lupaehto kaikilta tarvittavilta osin. Ja tähän olisi nyt tarkoitus lähteä sitten vielä lisäämään aurinkosähköjärjestelmää. Jees, eli aurinkosähköjärjestelmät e-laskimessa löytyy tältä omavaraisenergioiden alta ja aurinkosähköjärjestelmät täältä. Ja niin kuin nähdään, niin meillä on tällä hetkellä tyhjää täynnä tämä meidän lista, eli lähdetään lisäämään tuosta sitten uutta aurinkosähköjärjestelmää. Ja e-laskimessa niin voidaan kahdella eri tavalla lähteä tai määrittää se aurinkosähköjärjestelmä. Näitä järjestelmiä voi olla useita, eli jos on hankalia kattomuotoja tai paneelit on tarkoitus asentaa eri ilmansuuntiin, niin tarkoittaa vain sitä, että jokainen ilmansuunta ja asennuskulma periaatteessa määritetään sitten omana järjestelmänä. Eli jos tähän nyt tulisi tällainen järjestelmä länteen 45 astetta, niin sitten me lisätään täältä, voidaan lisätä toinen vaikka etelään 21 ja lisätään se tuonne. Näin. Mutta otetaan ne vielä pois tuolta. Ja mennään katsoa tarkemmin tänne. Elikkä voidaan määrittää joko nimellistehon perusteella tai sitten keränpinta-alan perusteella. Ja meillä on nyt tämmönen yksikerroksinen rakennus, jossa on 175 neliöä lämmintä nettoalaa, niin meidän katon pinta-ala lienee jotain 185-190 neliöä. Ja kuvitellaan, että meillä on harjakatto siinä, eli noin puolet sitten siitä pinta-alasta olisi sitä, minnekä niitä paneeleita voisi sijoitella. Ja lähdetään tällainen tuttavallisemmin liikenteeseen, eli mennään tuolla nimellistehomitoituksella, jolloin meille täällä deaktivoituu tämä pinta-ala ja nimellisteho aktivoituu. Ja sitten me valitaan täältä ilmansuunta, laitetaan vaikka etelää ja meidän katon kallistuskulma asennetaan kattolappeiden myötäisesti 18 astetta. Me tunnetaan tämän järjestelmän hyötysuhde, eli tällä tarkoitetaan, täältä saadaan lisätietoja, mitä tämä tarkoittaa. Niin tämä on siis kokonaishyötysuhde sille paneelille, eli paljonko siitä standardisoidusta 1000 wattia per neliö, niin paljonko siitä tehosta saadaan talteen tällaisella paneelilla, niin tämä on myöskin muokattava arvo tässä. Ja tosta me voidaan sitten joko nuolinäppäimillä tai sitten ihan tänne lisätä vaikka tuommoinen 8 kW-piikin järjestelmä noin. Ja tähän voitaisiin taas merkitä sitten lisätietoja, muistiinpanoja tästä. Nämä ei näy käyttäjille eikä tule tulosteille esiin. Eli tämä on käytännössä sen laatijan niin kuin omaksi muistiinpanoksi, että jos joku muu avaa tämän projektin myöhemmin, niin näkee, että mitä tänne on niin kuin syötetty. Ja tosta me voitaisiin sitten tallentaa. Ja me saatiin heti tänne sitten tuotettu sähköenergia. Ja huomattiin, että meidän e-lukku tippui merkittävästi. Eli meillähän tässä kyseisessä kohteessa meillä on lämmitysmuotona täällä ulkoilmalämpöpumppu. Eli tässä rakennuksessa kaikki tekniset laitteet käyttää sähköä primäärienergiana, eli se voidaan nähdä vielä täältä, käydään katsoa ostoenergian kulutusta ja e-lukua. Ja täältä se näkyy, että meidän primäärienergioiden allokaatio on 100% sähköllä. Ja sitten eteenpäin, niin meillähän on tämmönen dokumentti olemassa, joka ohjaa tätä energiatodistusten laadintaa ja mitä tietoja sieltä pitää olla. Eli tämä on ympäristöministeriön asetus 1048 kautta 2017. Eli ympäristöministeriön asetus rakennuksen energiatodistuksesta, joka on tällä hetkellä edelleen voimassa. Niin täällähän sanotaan tällaista asiaa, että
jos rakennuksessa on omaa sähköntuotantoa, kuten aurinkosähköä, lisämerkinnöissä on ilmoitettava kuukausittain hyödynnetyn määrän lisäksi se, mihin rakennuksessa tuotettua sähköenergiaa voidaan hyödyntää. Mitä e-laski vastaa tähän asetuksen tekstiin, niin on se, että me mennään täältä tuloksista katsoa omavaraisenergiat. Ja täällä me nyt nähdään se meidän aurinkosähköpaneelijärjestelmien kokonaistuotto, mikä on sama kuin siellä tältä omavaraisenergioiden tuloksista katsottuna. Sitten meillä on täällä tämä hyödynnettävyyden laskelma. Eli tämä näyttää sen, että miten eri järjestelmissä tätä aurinkosähköä voidaan hyödyntää. Ja sitten me nähdään täältä myös tämä ylimitoitus niin sanotusti, eli paljonko jää yli myyntiin sitten, niin myös sekin nähdään täältä. Ja tämä, jos me mennään nyt energiatodistukselta katsomaan, että miltä energiatodistus näyttää. Mennään tänne lisämerkintöjä sivulle. Zoomataan vähän nämä, mitä se lukee. Eli aurinkosähköjärjestelmällä tuotetun sähköenergian rakennuksessa hyödynnetyn osuuden kuukausierittely, niin se tulee tänne automaattisesti. Eli erittäin helposti taas saadaan tarvittava tieto todisteelle, missä sitä tarvitaan ihan asetukseen perustuen. Ja nyt sitten, jos jostain syystä tarvitaan tarkempaa listausta siihen, että mihinkä se rakennuksessa tuotettu aurinkosähköenergia käytetään, niin se me löydetään nyt sitten täältä esimerkiksi tosiaan täältä omavaraisenergioiden kautta. Täältä näkee ihan prosentuaalisesti sitten, että miten tämä käyttö jakautuu tänne. Toinen listaus, jossa ne on esitetty, niin löytyy sitten täältä ostoenergian kulutus ja e-luku. Eli täällä näkyy nyt sitten, tässä sarakkeessa näkyy suoraan se kokonaisenergian tarve tälle kyseiselle järjestelmälle. Ja tässä omavaraistuotantosarakkeessa näkyy sitten se osuus siitä aurinkosähköenergian tuotosta, joka allokoituu tähän kyseisellä rivillä esitettyyn kulutuspisteeseen. Tällä työkalulla pystytään nyt myös sitten arvioimaan ja vähän hakemaan niin kuin sitä oikein kokoista mitoitusta just tähän rakennukseen. Täytyy kuitenkin muistaa, että katsotaan sitten täältä oikealta puolelta, eli täältä näistä suunnitelman mukaisessa tilanteessa, ja sitten pitäisi niin kuin mitottaa mahdollisimman hyvin se järjestelmä niiden suunniteltujen tietojen mukaan, että saadaan mahdollisimman hyvä mitoitus täällä. Tällä hetkellä ei ole mahdollista sähköautojen käyttämään sähköä tänne lisätä, koska sähköauto ei kuulu rakennuksen energiankulutukseen, niin se nyt ei tässä energialaskennassa ole mukana. Mutta tällä pystytään hyvin hakemaan sitten sopivan kokoista mitoitusta aurinkosähköjärjestelmälle. Ja itse asiassa täältä työkalun kautta niin pystytään sitten hyvin katsoa myös sitä, että jos meillä nyt on tämmöinen paneeli tulossa, eli 20,5% kokonaishyötysuhteella, niin pystytään täältä nyt sitten katsoa, että miten se vaikuttaa tuohon pinta-alaan myös. Eli jos me laitetaan tuonne 12 kilowattipiikin järjestelmä, niin nähdään heti, että se on tuonne 58,5 neliöä on sitten se tarvittava paneeliala. Tai toisinpäin, jos me tehdään sitä mitoitusta keräinpinta-alan perusteella, niin meillä voisi olla tieto vaikka, että meillä mahtuu katolle 40 neliöä paneeleita, niin me nähdään täältä paljonko se on kilowattipiikeissä. Painetaan tuossa tallenna. No, se meidän edellinen taisi olla 8 kilowattia piikkiä, niin se nyt ei siitä hirveästi muuttunut, mutta pystytään hakemaan siis näitä työkaluja avulla sitten sitä sopivaa mitoitusta juuri tähän rakennukseen. Tässä olisi nyt tuo aurinkosähköosuus tälleen pähkinänkuoressa. Kannattaa tutustua tähän laskentaan, käydä kokeilemassa, mitä kaikkea sillä voi tehdä. Ja tsekkailla täältä tuloksista sitten, että miten se vaikuttaa kokonaistilanteeseen. Kiitos kun katsoit tämän videon. Palataan seuraavalla videolla sitten taas muihin e-laskimen ominaisuuksiin. Kiitos!